Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me vihdoinkin pelataan jotain. Joten tänään me pelataan totuutta vai tehtävää. Ja mä aloitan tietenkin. No joo, mutta mä haluan jo päästä pelaamaan. Sovittiin, että mä aloitan. Okei, mä vaikka kysyn, mä voisin kysyä Ellalta. Ella, totuus vai tehtävä? Tehtävää. Mä en keksi mitään hyvää tehtävää, niin voi tehdä, kaikki muut keksii. Hei, mulla on hyvä. Me tohon Fionan karsinaan, kun se on just siivottu. Ja me jotenkin niinku sotkee sinne, tai niinku miten sä haluut sotkee, mut et harmaa siivoo, kun se on jo siivottu. Mut me niinku sotkee sinne. Okei. Apua! Mitenköhän mä pärjään? Ollaan täällä tallissa raippaa siinä edessä. Fionan karsina auki. Se aukee. Apua! Se aukee. Vihdoinkin. Okei, mä siivoan tämän. Siis sotken tämän. Apua! Kaikki sotkettuja nää heilet ja kaikki. Apua! Ja porttikii. Noin, hienosti mäkin pärjäsin. Mutta mä kysyn nyt Moona, totuus vai tehtävä? Mä en jaksa tehdä mitään tehtäviä, niin mä otan totuuden. Kuka on sun tallin paras? Ei, mitä mä halusinkin sanoa? Hei, mä haluan sanoa yhden totuuden. Siis mä haluan heikin sulle yhden. Jos tää talli olisi niinku tulessa ja sä saisit vaan pelastaa 3 hevosta, niin mitkä saisit pelastanut? Apua. No, Sheran, Felixin, Varsan sen Oreon, niin ne. Ihan tyhmä keksimä mulla. Tälläkin helppo. Mun vuoro kysyy. Mä kysyn Mihillalta. Milla, totuus vai tehtävä? Tehtävää. Me tonne Felixin tarhaan ja sitten hyppää siitä aidasta niinku sinne tarhaan ja sitten istut siellä hetken aikaa ja sitten tuu vaan sieltä hakas. No jaaha sitten. Varo Ella. Okei, eli Felixin tarhasta. Okei, NYT. Yeah! Sitten pitää vaan olla täällä. Ihan tylsää. Saaks mä tulla täältä pois? Joo, saat. Kiitti. Ootaks mä hyppää tosta? Jee! Tehtävä tehty. Nyt mä kysyn Roosalta. Roosa, totuus vai tehtävä? Mä otan tietenkin tehtävän. Me kysy Anilta, että kellä hevosella sä ratsastat tunnilla. Ja sitten kun Anni vaan vastaa sulle, niin sitten sano, kiitti, se on mun lempi. Heppa. Ja sitten kun Anni sanoo kiva kuulla tai jotain niinku sellaista, niin sitten sano sille, mä sittenkin otan jonkun toisen hepan. Heippa. Ok. Apua. Anni. Kellä mä ratsastan ensi tunnilla? Mä laitoin sulle Pompulan, mut mä en usko, että Pompulla sä tykkää niin paljon, että Bob on sun lemppari, mut mä nyt laitan sulle Pompulan. Jes, kiitos, on mun lempparihevonen. Kiva kuulla. Sama. Onks noilla taas joku leikki? Mehän ollaan täällä tallilla. Tehtävä tehty! Nyt
mun vuoro kysyä. Mä voin kysyä Ellalta. Ella, totuus vai tehtävä? No tällä kertaa mä otan totuuden. No voi vitsi, mä olisin halunnut tehtävän. No mutta Ella, tykkäätkö sä enemmän ratsastaa maneesissa vai kentällä? Mä oon sanonut jo maneesissa. En mä osaa keksiä. Mutta nyt mä kysyn Millalta. Milla, totuus vai tehtävä? Mennään nyt taas sillä tehtävällä. Me haluamme huruu. Jes, paras tehtävä ikinä. Ok. Moikka, mä haluan sut. Ihanaa. Noin, moikka. Nyt mun vuoro kysyä ja keltä mä kysyisin. Moonalta. Moona, totuus vai tehtävä? Kun kaikki nyt ottaa tehtäviä, niin sitten mäkin otan. Jee, tän nimi on totuus vai tehtävä, vaan kohta tehtävä. No, mutta Moona, me maneesikahvioon ja me sotkee sinne. En todellakaan. Mä pakotan sut sinne. Mennään nyt sinne. Ja tää video taitaisi olla tässä. Moikka! Moikka!